No niin, ja pienen välihuiliin jälkeen. Taival jatkuu täällä Ratunamilla. Oi, väkiä on taas aika mukavasti. Tämä on nyt sitä räte- ja lumpuiosastoa. Sitten täältä selkeä. Aika kapeita nämä on nämä kujuset täällä. Ja silkkipaitoja, jos sattuu silmähän, niin niitä voisi jonkun ostaa. Jos halavalla saisi ja olisi kokoja. Niin kuin näette, niin täällä on taas näitä naamari-ihmisiä. Mukaan mistäkin syystä mukaan naamaria pitää. Mitähän tuossa oli nyt sitten niin erikoista tuossa puolissa, että se siinä on jotakin alennusmyyntiä kengistä. Täällä toimitusjohtaja ottaa levon kamalla. Teki kyllä oikein etraattia tuo välihuili. Eilen nappasin siitä hotellin lobbinaulan kaupasta oluen sen kummemmin katsomatta. Ja se oli kyllä ihan hyvän makuinen, mutta se oli 8%. Se pikkuisen niin kuin kihahti nuppihin. Tästä nyt on jo tovi, kun se on juotu. Kyllä se tästä asettuu. Näitä kujusia täällä on sitten, voisin sanoa, että kilometritolokulla. Eilen tuli melkein 11 000 askelta ja sellainen 6,5 kilometriä käveltyä. Siitäkin osa käveltiin kyllä täällä. Ja tuntuu, että tänään on kävelty enemmän, mutta ei varmaan ollut. Halavallahan täällä tavarat lähtee. Oh, meillä on vielä huominenkin aamupäivän aikaa sitten tässä käveleskellä. Puolen päivän kantturuus check out ja sitten kohti kotikontuja. Junsei sitten tulla toisenmoiseen tulokseen, mutta joka tapauksessa kortteeri vaihtuu, että olisikohan se sitten siellä Huolampoolla. Se mahdollisesti seuraava kortteeri. Katsotaan nyt, niin päästään iltahan asti ja saadaan ratkaistua asia, että mennäänkö kotiin vai jäädäänkö vielä yhdeksi päiväksi. Eipä sillä. Kyllä täältä kotiokki jo tietysti joutaa, ei siinä mitään, mutta katsotaan minkälaiseen tulokseen tullaan. Siinä olisi ollut varmaan parempi parturi tuossa. Se eilinen oli aika köppäinen ja kalliskin. Tässä on nyt vähän väljempää tällä kujusella, mutta tässä on tämä keskiosakin pistetty sitten täyteen tavaraan. Tuolla on taas sitten ahdasta. Ja se on jännä, täällä ei ole syömä- eikä juomapaikkoja kovinkaan tihkus näillä kujusilla. Täällä on yksittäisiä ruokamyyjiä kulkee myymässä täällä, mutta ahaa. Siinä on mielenkiintoisen näköisiä
aitoja. Ne taitaa olla kyllä tuollaisia niinku mekkotyyppisiä. Aika värikkäitä. Ollaan ollut kova sana Suomessa vetää kesällä päällä. On se silkki edes? Ei se ole. ตอน 20 บาทนะครับ ตอน 4M มีมั้ย 4M เอ้ยกินเนี่ย 4M เหรอ many people like 4M hajuvesi puhat että varmahan tuloa jotakin otettavaksi. Veikkaus. Okei. Okay. Oikein hyvä. How much? 100. One. No niin. Siitä rouva teki ajuvesikaupat. 3 euroa. No. Tässä on aika mukava tällaista väliä. Ei ole paljon tuota. Kunkua. Jonkun tikku. Ruoan voisi tässä suopaasta kävelles vaikka, jos sellainen etehen tulisi. Illalla mennään sitten vähän myöhemmin syömään. Tuossa oli, mä katson lähellä hotellia, niin siinä on yksi sellainen buffet-paikka. Voisi olla varsin varteenotettava. Tässä käydä katsomassa sen hintaa. Muistaakseni käytiin Körin kanssa Pattajalla syömässä buffeen, niin se ei ollut kuin 250 patia. Vai oliko se 350, mutta halpa se oli ja jumalattoman hyvä. Lek Hotelli Pattajalla oli se buffeen paikka. Ei, oli se kyllä enemmän. No, anyway. Iluson värisiä paitoja tuo. Okei, mutta nyt tuota niin mennään jo 9 minuutissa, eli pyörähän tuota niin poikki tässä vaiheessa ja jatketaan tuonnepana sitten.